Hei, olen Päivi Erkkilä ja työskentelen informaatikkona eduskunnan kirjastossa. Tehtäviini kuuluu muun muassa kansalaisvaikuttamisen koulutus. Nuorten vaikuttamismahdollisuuksista koulutin jo 2000-luvun alussa nuorten parlamenttiin liittyen. Nuoriin yhdistetään monenlaisia sanoja, kuten väkivalta, rikollisuus, syrjäytyminen, oppiminen, urheilu ja henkinen pahoinvointi. Vaikuttaminen ei niinkään usein. Vaikuttavatko nuoret? Mihin nuoret haluavat vaikuttaa? Kysytäänkö nuorten mielipidettä? Yle kysyi lappeenrantalaisilta nuorilta 20.10.2020, olivatko he saaneet vaikuttaa eduskunnassa käsiteltävänä olevaan oppivelvollisuuden laajentamiseen. Haastateltavat 4 nuorta olivat sitä mieltä, että he eivät ole vaikuttaneet asian sisältöön mitenkään. Heiltä ei ole kysytty mitään. Huhtikuussa 2020 opetus- ja kulttuuriministeriö kysyi nuortenideat.fi-palvelussa nuorilta mielipiteitä ja näkemyksiä liittyen oppivelvollisuuden laajentamiseen. Yli 5000 nuorta vastasi kyselyyn. Nuoret ovat vaikuttaneet oppivelvollisuuden laajentamiseen myös erilaisten järjestöjen ja organisaatioiden kautta. Kun esitys oli luonnosvaiheessa, siitä pyydettiin lausunto niiltä tahoilta, joihin oppivelvollisuuden laajentaminen ja maksuttomuus liittyy. Lausunnon antoivat muun muassa Lappeenrannan kaupunki ja erilaiset opiskeluun liittyvät järjestöt, kuten Suomen lukiolaisten liitto ja Suomen ammattiin opiskelevien liitto SAK. Nuorten yhteiskunnalliset vaikuttamiskeinot ovat usein edustuksellisen demokratian ulkopuolella. Nuoret ovat edustukselliseen demokratiaan liian nuoria. Äänestämään pääsee täytettyään 18 vuotta. Tähän ikärajaan on 2 poikkeusta. Seurakuntavaaleissa jo 16-vuotiailla on äänioikeus ja nuorisovaltuuston vaaleissa äänioikeus vaihtelee kunnittain, usein alkaen 13 vuoden iästä. Ilman äänioikeutta nuoren rooli edustuksellisessa demokratiassa vaikuttaa vähäiseltä. Siksi nuoresta saattaa tuntua, että häneltä ei ole kysytty mitään. Kuntalain mukaan jokaisessa kunnassa tulee olla nuorisovaltuusto tai sitä vastaava elin. Sen kautta nuoret saavat äänensä kuuluviin kunnassa heitä koskevissa asioissa, mutta myös muissa kaupunginvaltuuston päätettävissä olevissa asioissa. Valtuustolle voi tehdä kunta-aloitteen, jokainen kunnan asukas, ikärajaa ei ole. Näillä keinoilla edustuksellinen demokratia tavoittelee nuoria mukaan vaikuttamiseen ja osallistumiseen. Valtakunnallisen nuortenideat.fi-palvelun kautta nuoret esittävät ajatuksiaan ja ideoita, jotka viedään palvelussa eteenpäin asianomaisten tahojen toimenpiteitä varten. Varsin hyvä palvelu on innoittanut kaupunkeja ja kuntia kehittämään omia vastaavanlaisia palveluja, kuten muun muassa Espoo on tehnyt. Muissa nuorten vaikuttamiskeinoissa ei olekaan kyse siitä, että minulta ei ole kysytty mitään, vaan siitä, että näin minä teen ja toin. Kasvissyönti tai vegaanisuus ovat usein nuoren tapa vaikuttaa. Ruoka- ja vaateostopäätöksin nuori vaikuttaa esimerkiksi ilmastoon, ihmisoikeuksiin ja globaaliin talouteen. Nuorten tapoja vaikuttaa ovat myös keskustelut esimerkiksi somessa ja tilaisuuksien järjestäminen ja muun muassa ilmastolakot. Mutta kuulevatko päättäjät nämä nuorten kannanotot? Missä vaiheessa tulee se kannanotto tai mielenilmaisu, josta haluttu muutos lähtee liikkeelle? On olemassa keinoja vahvistaa oman kannan eteenpäin menoa. Kerron tässä niistä 5. Ensimmäiseksi, tiedä mistä puhut. On helpompi ajaa asiaa, josta tietää paljon tai ainakin enemmän kuin vain otsikkotason. Toiseksi, joukossa on voimaa. Kerää yhteen samalla tavalla ajattelevia ja perusta yhteisiä ja avoimia ryhmiä someen. Kolmanneksi,
Tee asiasi tunnetuksi puhumalla ja keskustelemalla somessa, tilaisuuksissa ja asiasta päättävien kanssa. Järjestäkää kavereiden kanssa tilaisuuksia, mielenosoituksia tai tehkää video. Neljänneksi, älä pety. Voi olla, että ponnisteluista huolimatta asia ei etene toivottuun suuntaan. Viidenneksi, uudestaan. Joko samaa asiaa tai jotain muuta asiaa ajaen. Tiedän, että monesti on helppo ajatella, että ei tälle asialle voi kuitenkaan tehdä mitään. En minä ainakaan. Mitä hyötyä on siitä, että lajittelen roskat, koska Kiina ja niin edelleen. Niinpä. Mutta mitä tapahtuu, jos ei mitään tee tai edes yritä? Jos ei edes keskustele tai ihmettele, miten joku asia voikaan olla noin? Hyvää vaikuttamisen ja osallistumisen vuotta 2021.